Jukolan viesti on yksi Suomen suurimmista urheilutapahtumista ja maailman suurin urheiluviesti. Tänne Jukolan viestiin on tulossa huikeat 32 000 vierailijaa, joista kilpailijoita on 17 000 16 eri maasta. Tuon legendaarisen Jukolan saunan lisäksi tänne valmistuu kaikki, mitä kisavieraat voivat tarvita, unohtamatta loistavia kisaolosuhteita. 3 vuotta sitten otin roolin olla Jukolassa infon vetäjänä ja Jukolassa aina todella hyvä meininki, niin otin ilolla tämän pestin vastaan. Infopisteellä on käsin kosketeltava jännityksen tunne ja mitä lähemmäs Jukola nyt tässä tulee, niin sitä suuremmaksi jännitys kasvaa ja nyt lopultakin meidänkin Jukola saadaan järjestettyä. Koko talkoväki toivottaa kaikille kilpailijoille kovasti tsemppiä.